paikallinen hirpparin vastine tämä tässä itse asiassa. Chingsway-niminen olevinaan näköalapaikka kaupunkiin, mutta ei ole käytännössä niin iso, että sitä voisi kutsua sillä nimellä. Paikan erikoisuus on noi akvaariot, joita täällä on parissa paikkaa. Aha, tässä on Chan, joka tuli antamaan mulle syötävää. It's very hot. Ja Isabel tuossa vieressä myös. Ja ruolii tuossa hieman lähellä kameraa. Joo, mutta otanpa kierroksen tästä näin. Katsotaan mikä tuolla höyryää. Joo. Ei mitään hajua mitä nämä on, mutta jonkinnäköistä syötävää.